sì. Ok. Sieltä ei muuten kukaan tule. Täällä oli vitusti näitä smokeja. Yrittää tulla telekordista. Enemy spotted B. Oho. Joku ampui mua selkään. Tostiin, älä heiltä niin paljon hiirtä, saisi tosunut ne kaikki. En mä liikuttanut hiirtä. Ok. Ja näin. Murad New York. 30 seconds left. Murad New York nyt voittaa tämän. Heillä on tämmönen koira tossa. Joo, eiks toi se Battle Pass ase? Rassikaruma. Joo, ei kyllä oo kauhean hieman. Tää pitää luotteiselta. Toi koira, toi buddykin on aika ruma. Toi koira tosta aseessa näyttää se, että se olis semmonen hattu päässä. Murad. Kuinka paljon te pääsitte pyöri ympäri, jos te vaan vedätte teidän hiirelle niinku silleen... Ai vasemmasta oikealle. Joo. Ai hiirimaton. Verran. Joo. Mulla kääntyy 300, melkein 360. Joo, 360. Melkein 360. Mulla kääntyy joku, melkein, mikä se on se, että jos se on niinku 360-180, paljon se... Siinä laskee. Fuck. Mä en osaa laskea. Mä oon vaikka kyllä erää se smokea mulla. Ne imee vitusti. Miks tuolta joku vai? Oh, hei venis joku. Ui saatana! No officer, they walked into my bullet. 30 seconds left. Kuoliks se? Mä tein 5-2, se ei kuolla. Niin mä ajattelin siis Marshall. Joo, mä otin sen Frenchin. Mä oon tää sen verran huono tää Marshallin. Re-res. Tän tarkoitus oli kai vaan, että mä saan tehtyä mun dailit. Joo. Ne on nyt tehty. Kaikki on hyvin. Ei vittu perse! Mitä helvettiä se teet? Mistä siihen kuuluu? Mun piti laittaa se tohon. Nosta metkikin mäkin. No okei. Okay. Mä oon nostaa vaan ne. Mä oon käyttänyt jo mun bollin kanssa. Pommi. Ai vittu, spawni. Ok, titimaki! Titimaki on vitu... Ne kitimaki sen taakse, se on mitään suojaa. Ei näin päin katsottuna. Mä oon taas selkää. Nyt katso se. Miten mä käytän tän ultin? Healing you. Oi stressaa, jos sä haluat. Tää kyllä on vika round. Miten? Vittu en mä osaa. Se, et sä nousis tosta. No saiti. Lol. Ois jättää silleen vähän ammoa. Tää ottaa se uuden aseen. Tää on se jatka spämmiä.
spend all. Give me skin, I buy with you. What does it mean? Reloading. I have no skin. Minne me ollaan menossa? Mä tiiän, mulla on oppi. Mä menen kattoo Belongin, vaikka ne varmaan silti persettäänsä. Persettä kaikille. Heaven. Oi perse. Oota, nyt mä haluan koittaa uutta. Mitä mä saan? No niin, eli näin. Okay. You are divided. So that's what it feels like. Ihan vitusti persettä. Tuolla on vitusti persettä. Headshot. Yksi perse meni alas. One enemy remaining. Plant the spike. Mulla on heven katottu, mulla on heven katottu. Hyvä, hyvä. Kuka on ihan vitun low? Kekko. Switching sides. Mitä? Ai vittu. Kekko oli ihan vitun low. Hello. Moda vuolla vaan kaikki. Jep. Brad from New York. Minuutia sinne tulee jo. Ja meillä on. Mä en tiedä, onks toi New York, vaan onks toi vaan New York? New York, selvästi. We can overcome them. Oho, tähän pasahti tämmönen jutu. Joo, tännekin. Pasauttaa vähän. Täältä tulee joku paska. Vitusti pasautuksia täällä. Alkuun lukaan sääni sen midi puolella. Paskuja. Spike down B. Spike spotted B. Enemy spotted B. Good enemy spotted B. Enemy down. Here. Give heal. Joku haluu heal. Healing you. Run. Tää hiili vittu. Mitä se luulee? Oho, siin takana, siin. One enemy remaining. Hyvä. Missä meidän pillupallu? Se on jossain piilossa. Ai meidän pillupallot. Joo. Oo, vitu kuusku. Ei. Mitä saatanaa, ruusu saatana. Ei. En mä sanonut sitä loppuasti. Sä sanoit sen tarpeeksi pitkälle, että traumatisoidaan. En sanonut mitään. Vanha kunnon. No nyt sinä, joka pidit ääntä. Mä en kattoo sen, kun mä kuulin ääntäkin. Joo, tulee sieltä teidän takaa kans sieltä vitu perseestä. Kittimakin takaa. Sä menet sinne toustiin, kun sulla on lähitaista. Tapa se toasteri. Toasteri! Miks sä menit sinne ylös, kun sulla on lähitaistelase? Miks sä menit sinne? Ei se ehkä kyllä New Yorkista ole, kun ei se osaa käyttää näitä juttuja oikein. Ai bye, with you. Keep please. Toi on vittu niinku crispen cat vittu all over again. Mikä? Crispy cat. Jep, jep. Vittu koko ajan vaan ruinaamassa. Reloading. Headshot.
Spike down A. Spike spotted A. Hiilatkaa sitä. One enemy remaining. Tullut tänne hiilaa tätä. For you. Match point. I know what must be done. Skin. Phantom. Skin, please. Can someone get this? Jesus Christ. Thank you. Toi oli kyllä Vandal eikä Phantom, mutta ok. Rat from New York. Jalkaa. You want to fight it? You want to fight it? Enemy removed. You want to fight it? Kannattaa varmaan ampua tuolle puoli metriä sen vierestä. Mistä se ampuu? Sieltä teleportin suunnasta. One enemy remaining. Oh, hyvä murad. I'm the best. Mitä se kehtaa sanoa tollaista? Se oli oikeesti korkea. Se on best. Se oli Murad from New York. Ok, okay, kun meillä oli ihan samat statsit melkein. Okay, yeah. Nyt on kaikki paskat tehty. Mulla oli yksi kasvi.